kaikille, minä olen Roope ja tässä on Ultimate Frisbee ja tämä trickshotin nimi on Ultimaattinen Trickshot. Minä heitän tämän frisbee, Ultimaten siis. Lähtee tuosta korislevystä, lentää tonne, sitten taas oikealle, vasemmalle, osuu kaikki ja menee tonne viimeiseen koriin sisälle. Lähdetään kokeilemaan. Yksi. En oo kyllä usko. Ei se sen vaikeampaa. Tällä kertaa olisi semmonen trickshotti luvassa kuin sairas kiinniotto. Eli ideana potkassa tää pallo. Menee sinisten pehmisteiden kautta. Mie juoksen tuolta verhon takaa ja kerkeen ottaa tän kiinni siellä. Ja tervetuloa takaisin Trickshot-kouluun. Tässä olisi tarkoituksena tehdä semmonen trickshot, minkä nimi on Rinkuloitten kuningas. Eli palloa lyön kepukalla, siitä lähtee. Pallo eka rinkulan läpi seinän kautta takaisin. Sitten lyödään palloa uudestaan suoraan ilmasta, seuraava rinkula ja niin edespäin viimeisen rinkulaan. Ja sitten lopulta pallo tulee mulle taskuun kiinni. Näillä mennään. Helppos viettää. Eihän se ollut niin paha kuin luultiin. No niin, tervetuloa taas Trickshot-mestareiden matkaan. Tänään olisi tavoitteena, tai meille kerrottiin, että tämä golfi olisi jotenkin vaikea laji. Me luullaan ton Trickshot-mestarin kanssa, että se ei ole ihan niin vaikea laji kuin puhutaan. Eli seuraavaksi lähtee tiikerimetsä. Eli vielä lyötään golfpallon tästä. Ja se päättyy tämmöiseen kuppiin, se on kohta yllätys sitten, missä kuppi on. Okei, let's go. Ei tää oli kyllä ihan huono sun. Ei se ihan niin helppo laji ollutkaan, että isyys meni saada.